lähti pojat. Auto tulee tuolta tänne päin. Ei ihan pahasti. Ei ihan pahasti. Ei. Eikä ollut korsa sisään jo, aika hieno. Ei oo pahasti hangessa. Saanko mun puhua jotain? Kun ei perkele, vittu sä teit taas. Mulla täysi jäi... No katoo nyt, eihän siinä oo, kun vittu vähän lampaa lunta pois renkaiden alta, niin joo mennään. Eikö oo näin tyyppiä auto? Näin sitä ajetaan, vittu jäärataa ajoja. Tää on niinku nuorille oikein esikuvaa. Perkele, niin kyllä. Pääsi ensimmäistä kertaa jäärajalle, niin eiköhän headbangs. Ainakin lasi. Siikakaa korsaa. Kiiltävää muusta 1/4 katti. Millähän autolla ne meinaa hinata? Ylös. Tää katti helvetti. Otetaan kissa pois perästä. Otetaanpa kissa pois perästä, perkele nyt! Ei tarvi välittää niistä kapeista, vittu saatana! Millä vittu me saadaan tuo auto ylös tuolta? Nyt tulee apua. No joo, jos jollain henkilöllä... Kuten, mulla tää olisi tietty kuskaamaan sieltä kuuntelemaan. Onhan se hauskaa. Nyt tulee kun jäärata Mazda aivan kauheessa luisus. Tuota ei muuten saa millään vittu henkilöautolla, jos sinne hattua. Arvokakkoa tulee hinaamaan. Suolisen vanha Mazda.